Lunta sataa ja kaikkia tekee mieli ruveta valmistautua asfalttikunkkuun. Tällaista, nyt kun tämä talvi yllättää, niin kiikuttaa pajalle tämä Tatsuni, niin päästään tätäkin rappaamaan. Siitäpä se lähtee Tatsunin pajoitus. Sen verran on jo touhunut, että otin tuo laatikon tassauspöydästä öljypohjan pois ja sieltä kurkistelin, että mikä voisi olla syyköyhteys poikki, että onko se tassauspöydästö rikki. Se kuitenkin nyt näyttää siltä, että se on vaan tuo vetoakseli katkennut sinne poriin sisään. Luultavasti ei tarvitse ruveta laatikkoa ainakaan aukaise. Nyt kuitenkin nyt pieni vetarit irti siitä ja varmistaa tämä epäilys. Semmonenhan siellä oli vika. Tämä oli jäänyt sinne tassauspyörästön päähän. Sitten oli tulla ovelasti murtunut, niin se oli tosiaan, kun sitä niin taaksepäin pyörittiin rengasta, niin se tuntui silloin, että se toppaa. Niin siitä varmaan oli se epäilys, että olisi tassauspyörästössä se vika. Tai ei ollutkaan. Tuo oli vaan katkenut siinä. Tosiaan vielä tuo toinen vetari pois ja sitten tilluuttaa tai käydä jostakin ostaa, niin kaikki nivelet uudet, vetonivelet. Sitten tuossa katsotaan alatukivarsi vissiin vähän taittunut tuosta pallonivelen juuresta. Niin eilen jo illalla sellailin näitä autotokkeja sun muita, että ei ole kovin kalliit uudet alatukivarret, niin varmaan semmoset investoijia. Sitten voisi katsoa nuo kiertokangelaakerit, Ville meinasi, että kannattaa ainakin kurkata, niin jos se onnistuu alakautta kahtua ne. Jos niissä ei ole mitään vikkaa, niin sitten ei tehdä tänne etupäähän oikeastaan varmaan mitään muuta. Että niillä mennään. Sitä oli mielessä sitä nokkien vaihtua tähän, jos sitä saisi tuonne alas vähän paremmin pelaamaan ja vääntyä sinne, mutta Villen kanssa sitä porisi, niin se meinasi, että käyttää vielä penkissä ja kokeilla, että jos se ei saa sääjettyä sillä lailla, että se toimisi siitä paremmin, että olisi helpompi lähteä viivasta ynnä muuta. Mutta muuta muutoksia ei ole tarkoitus tehdä. Sitten kun tämä tekniikkapuoli on tästä selvitetty ja hallussa, niin tuonne peräpäähän tehdään sitten niitä muutoksia, millä koitetaan parantaa sitä perän tiessä pysyvyyttä. Joo. Jos jollekin ei ole tosiaan tuttu aihe, niin käykää häntä Villen kanavalta kahtelee videoita. Että luultavasti kaikilla, jotka nyt tämmöistä jokisaatun pajoitusta eksyy kahtoon, niin on ne tuttu auto ja tutut systeemit. Eihän mulla ollut tuohon öljypohjaan sopivia avaimia. Ne on jossakin hukaa sanonut. E-torksit, niin nyt on päivä uusi, piti käydä ostaa. Hylsysarja, niin saa tuo öljypohjan pois. Eilen ootellessa, kun ei ollut niitä avaimia, niin joutessaan otin tuo oven jo tuosta irti. Että saa ruveta oikkoon. Jossakin välissä tätä koriakin. Kohtuu paljon tullut tuo P-pilari sissä. Jos hyväkö löytyisi jostakin tuo korjauspala tuohon tuommoinen. Missä olisi pätkä P-pilari ja tuo kylyykin. Mutta ei ainakaan äkkiseltä ole vielä keltään löytynyt. Keltä on kysellyt. Joo, ei siitä oikomishommasta se enempää. Mutta katsotaan ensin tämä tekniikkapuoli kunto. Aika paljon piti purkaa tavaraa pois eestä, että pääsin käsiksi tänne öljypohjaan ja kiertokankki laakereihin. Nyt olisi kaikki kuka tarkastettu. Se oli ottaa tuo öljypohja, että piti käyttää tuo perän poskilaakeri. Tuo pesä tuosta irti, niin mahtuu öljypohja justiin muljahtaa tätä pois. Laakerit on tuon näköisiä ollut kaikki. Ei oikeastaan mitään eroa niissä. Jokainen saman näköinen. Ja yläpäät kanssa. Tai yläpuoliskat.
Veikkaat siinä. Oliko läjiä ja vetoja. Toki nyt ei ole tiivisteitä sun muita, että ei saa läjiä, mutta pannu veivin pesä paikalle ja tilluutella tiivisteitä ja pestä nuo kaikki öljypohjat ja sun muut. Se on kas muuten tuosta pesusta tuli mieleen, niin aina tämmönen alakautta kurkkii laakereita, niin jännittää vähän tuo. Ei mene mitään partikkeleita sinne. Tässäkin koittanut pitää paperin päällä ja tuossa on työkalut rätin päällä ja pesty ja käsiä pesty välillä ja työkalukki pesty. En olisi arvannut, että se on sininen tämä kahva tässä räikässä. Joo. Tuossa en osannut ihan tehdä päätöstä, sitten kuitenkaan rupesi epäileinen kysyä vielä Villeltäkin mielipidettä, kun se sille tutumpia nämä ekotepot. Että mitä mieltä se on tuosta laakerihommasta, niin se meinasi, että hän laittaisi ainakin uudet, kun on kerta ihan vakio siviililaakerit. Niin, kyllä me nyt varmaan vaihdetaan. Se luultavasti onnistuu tuosta alakautta. Samalla sitten uudet veivin pultit. Nytpä siellä olisi uudet laakerit ja varmuuden välttämiseksi uudet veivin pultikki. Tiivisteekki tuossa tuli, niin täällä on öljypohjat sun muu pestynä. Saa nyt laittaa nippuun tuo moottoriosat. Vetonivelekin on tulolla. Tuolla Facebookissa kyseli, että mitkä ne olisi hyvät, niin kun löppörät ne kuulemma pitää olla, niin semmoset on nyt tilattu tuohon pyörän päähän. Laatikon päähän niitä ei ollut saatavalla, sinne tulee K27. No niin, nyt on uudet nivelet. Akselikki on maalattu, totta kai. Mutta kun lyvän nippuun, niin saa joskus tuon tekniikka-osion valmiiksi. Öljypohjat sun muut on paikallaan ja tein tuohon laatikon öljypohjan tuon tyhjennysropuun, niin tarvii seuraavaa omistajaa lirruutella tuolta kannen välistä niitä öljyjä pois. Täällä on sitten vetoakselikki on nipuusa. Valmiina odottaa asennusta. On vielä vanhat laakerit ja pultikki. Saa äimistellä niitä, jos kiinnostaa. Ei ole tullut mitään kuvailtua, mutta ei ole kyllä mitään ihmeellistä tapahtunutkaan. Pelkkää ruuvausta. Tuosta on oikastut ja vahvistetut tukivarret paikallaan ja uudet vetaarit ja ynnä muuta. Sitten varatukivarsiin tehty nuo vakkaaja ja lisäiskarin korvat. Piti ne käyttää tuolla autossa paikalla, että sai oikean kohtaan. Meilläkin tulee nyt se Ketonmäen videosta kävi ilmi, että pitää tehdä ne ilmaautot tuohon kylkeen tähän autoon. Perkele. Kaikenlaisia kyttääjiä sitä on YouTubessa, kun tuommoisia keksii. Kelläis tulee mieleen. Varaosa-autokin löytyy. Saa tästä tuo oveen ja vähän takakylykkiä, pilaria, mitä nyt ottaakaan. Oli vaan vähän morsiamme ilmeistä semmoista pääteltävissä, että tämä olisi parempi hoitaa melko äkkiä tästä pihalta pois, niin täytyy nyt välittömästi purkaa tämä ja hävittää loput sitten. Semmonen pala nyt lähti. Jos ei saa ojottua tuota P-pilaria sillä, että se uusi ovi passaa, niin tuosta sitten ottaa jonkunlainen pala ainakin siihen. Saa nyt nähdä minkä verran. Sitten mä oon miettinyt, että se kuskin lokari oli siitä nurkka niin rutuus, että se on oikomiskelvoto, että mistä siihen löytyisi lokari. No ei mistään. Ja että löytyisi edes etunurkka siihen. Ei, ja mä mietin, että mistä se leipoisi, niin tuo takakuluma aika liki saman mallinen. Tuo vänkäri takakuluma, niin siitähän se ei ole kaukana niin etulokarin mallinen. Siitä jonkunlainen pala tuosta. Miten nyt täytyy suunnitella sitten pähkälä. Jos siitä saisi tehtyä edes
osan matkaa. Ei ole tullut kuvailtua, kun pitänyt käyttää kaikki aika mahdollisimman tehokkaasti pajoitukseen. Niin. Sen tuo helmaa oikastua kohtuudella vetovasaralla ja pilari ja kylienkin jotenkuten. En ole vielä ovia mallannut, mutta voi olla, että tuohon pitää jonkunlainen pala vaihtaa tuota. Helma tuli kyllä yllättävän hyvin. Ei ihan 100% suoraan, mutta melkein. Ilmatorvet on tehtynä, niin on laillinen. Tuommoiset kaulukset. Sound down. Joo, jatketaan. Perhana kun ei mahu luukku kiinni, niin joutuu lämmitysroikalla pitää kiinni. Alkas olleen testikunnossa. Huomenna eli pääsiäislauantaina lähdetään Kemoraan. Ollut niin hektistä, että ei ole kerennyt kuvailla mitään pajoituksia. Ne on kuitenkin P-pilaria vähän vaihdettu. Ovia ja systeemejä, ilmaotot on tehty ja lisää painot siirretty tuonne kontin pohjalle ja lisää iskarit otettu pois. Uudet Monroe-tolpat laitettu taakse. Mitäs muuta? Ei varmaan mitään ihmeellistä. No tosiaan käynyt aina töitä ennen pajottaa se jonkun tunnin pariin, niin ei ole kerennyt kuvailla, kun pitänyt vaan täysiä pajotella. Mutta nyt on kuitenkin testikunnossa ja huomenna testille ja sieltä sitten voisi koittaa vähän jotakin vilimiä ottaa vähän paremmalla aikaa. Ja sitten lopputouhuista. Tuli tämän kevät tosiaan, niin tässä samalla kahtelettaa, kun tuo enemmän kallellaan tuonne etupyörä. Kevät tuli äkkiä, niin tuli kova kiire saada testikuntoon. Niin käydään nyt vähän alusta testiä ajaa ja sitten jos jää ehjäksi, niin ensi viikolla penkkiin. Ja sitten jos tietenkin tarvii tehdä muutoksia, niin käydään uudestaan testaa.